No niin, ja oikein hyvää päivää kaikille, se on suullut täällä tänään. Ja nyt tällä kertaa olisi tämmönen ilmoitusvideo, niin sanotusti. Varmaan ensimmäisiä mulla on täällä pelikanavalla. Ja tuossa taustalla tosiaan on Far Cry Classicin pelailu, mistä mulla tuleekin tässä sitten video tuleekin tuossa vähän niin kuin Far Cry 4 tulee. Ja se onkin ilmoitusvideon asiat, eli puhun tässä läpipeluista tulevista videoista ja sitten vähän tuosta, että niin, no siinä onkin varmaa että tosiaan mä oon ennakkotelannut nyt ton Far Cry 4 PS3 Joo, kuulostaa vähän huonolta, että miksi et PS3 tai tämmöiselle, mutta no niin, no mulla on tuo Avermedia, mä halusin konsolilla mieluutin tehdä siitä läpipeluuta ja siitä on tosiaan sitten tulossa läpipeluuta. Far Cry 4 nimittäin julkaistaan 18. marraskuuta. Eli nyt kun katsotte, jos katsotte sunnuntaina, niin se on sitten ensi viikolla parin päivän päästä. Mutta jossain lukee, että se olisi niin kuin Amerikkaa tänne tullut 18. päivää ja Eurooppaan 20. Mutta mä en tiedä, tuleeko se nyt Eurooppaankin 18. päivä. Se on ihan hyvä, että se tulee niin kuin aikaisemmin ihan mukava. Mukava vaatse tulee niinku aikaisemmin, koska no, mikä siinä. Ja sitten tämän takia tota, mulla on tossa nuo pari jaksoa vielä on tosta Bioshock Infinitestä. Mä nyt ää, julkaisen niitä ehkä sitten kun mä nelostakin, tota mutta nyt kun tuo tulee, niin mä varmaan koitan tohon keskittyy aika paljon sen takia, koska no mulla on kolmos, että mä halusin tosta voisi tehdä niin kuin tuo Farka nelosen voisi vetää samalla tavalla läpi niin kuin kolmonen, eli niin kuin Sami V aikana sanoi, että, että vedään mahdollisimman paljon läpi, että voitais vaikka tää nelonenkin vetää mahdollisimman 100 läpi, jos vaan onnistutaan siinä. <laughs> Mutta niin, katsotaan. Ja tota niin, tämän takia nyt kun mä keskityn tähän, niin sen takia ei tuu hirveästi muita video. ja pääkanavallekaan ei hirveästi mitään. Että kaksi kanavaa on sitten. Se on ihan siis mukava molempia pelivideot tehdä noita, mutta en mä nyt oikein niinku, no niin, yhtä asian keskittää. Kyllä mä sinne jonkun videon tässä on nyt varmaan teen pari vielä ennen joulua. Ja sitten tosiaan Far Cry 4 sen jälkeen varmaan vasta menee ensi vuoden puolelle, koska se tulee tuo joulu ja joulumalla. mä nyt varmaan sitten tuo hirveästi kuvailtuu. Niin mä olisin sitten ton läpipelun jälkeen mä olisin teiltä halunnut kysyä, että mitä läpipeluta te haluatte seuraavaksi. Mulla olisi, ostin tuossa, oli alennuksessa, niin Undead Nightmarein se ollut ihan kiintoinen semmonen peruslyhyt läpipelu tai sitten Ratchet Clank Krakin tai mun lempipeli. Haluatteko jompaa niistä kommentteihin? Please, nyt niitä kommentteja, niitä nyt tarvitaan. Joo. <coughs> Oliko mulla muu? Niin. Far... itse asiassa Far Cry 4 jälkeen, läpipelun jälkeen, varmaan sitten niin aion kuvata noita jotain zombeja tai GTA v uskoisin, että, että kumpaa haluatte. Varmaan molempia. Olisiko että tämä varmaan zombia kuvaa. Niistä on ihan tykätty. Pitää vähän miettiä sitä kenttää... kenttää vielä. Kenttiä vielä, että mitä menisi. Mutta... Oliko muuta? Minäpäs mietin. Ei mulla varmaan hirveästi... muuta tässä asiaa ollut, että... Far Cry 4 ennakkotelattu. Siinä tuli jotain kolme kampanjatettävää ja semmonen... Öö, harpuun ase, kun se ennakkotilas, se oli kyllä ilmanen juttu oli. Mutta toivottavasti tulee verkkokaupasta komista tosiaan 5290 postikuluineen. haluat postikulut, tai niinku, ei ollut kalliit, toivottavasti tulee sitten 18 päivää, että tulee, tulisi niinku ajoissa perille. Että ei niinku venyys. Niinku on kuullut CD on kun tuli tuo Call Warfare, että se olisi jollakin, ei olisi tullut heti, mutta niin, kommentteja please nyt. Nyt tarvitaan niitä kommentteja teiltä, että mitä läpipeluta haluatteko halutteko jotain muuta läpipelulta kuin A Time tai Undead Nightmare. Joo. Tota noin. No, näitä Far Cry 4 jaksoista tulee, mä heti, kun se tulee, niin... ...mulla on varmaan silloin tiistaina tai sitten jos tulee 20. päivä, niin on ensi viikolla joka päivä niin kuvauslaitteet varmaan aika valmiina sitä varten, että päästään laittaa videot heti. Ekat jaksot tänne näin. Ja... Niin, en tiedä kuin pitkä tuosta oli. Ainakin siinä on, se on yhtä iso maailmakulma kuin Far Cry 3. Ja siinä on kolme eri paikkaa. Himala ja sitten semmonen Kyrat. Semmonen vähän ei metsäisen paikka. En mä osaa selittää semmonen jännä. Ja sitten on vielä semmoinen shangri laa kolme eri paikkaa. Katsotaan, varmaan kuulostaa aika mielenkiintoiselle, mutta ei ollut mulla ollut muuta, että... Se on seuraavaan videoon, mikä on varmaankin... Ää, mä laitan varmaan tämän lisäksi joku... Ää, Bioshock Infinite-jakson vielä ja... Varmaan demo tuo Far Cry Classic-testailu, mitä olette tässä nyt nähneet ilman ääniä, mutta... Ei mulla muuta, se on seuraava videoon tai... Farkanelos nähdään sitten morjesta moi.